Oikein hyvää huomenta. Tänään Koli Gravel-kisapäivä. Yöllä on vettä, joten voi olla vähän mutainen päivä tulossa, mutta nyt lähdetään Ampolan syöntiin ja sitten kohti Kolia autolla kattelee kisapaikalle meininkiä ja sitten starttia kohti. Jep, palataan. I'm gonna fly into Salt Lake City. Gonna meet everyone in town. Gonna shake their hands like a gentleman. Rolling with a whole new crowd. No niin, nyt päästiin lähtemään tuota kotoota Kolille, Kolia kohti. Ja vähän myöhässä aikataulusta, mutta hyvin keretään. Ja näin sitten hakee, jos joku numero on tai vastaava, niin käydään hakee kisatoimistosta. Sitten hypätään starttiviivalle pikkuhiljaa. Now take them all back to Cincinnati. Show them how these boys get down. As we roll to the show, gonna let it all go. Everybody's moving around. Hey, we'll be burning them down. The walls that keep our love in. Joo, kisapaikalle saavuttu, numerot haettu. On tässä rullaamassa pyörällä. Nyt laitetaan ajokamat päälle ja laitetaan renkaisiin ilmat ja muut kamat taskuun ja sitten hypätään starttiviivalle. Katsotaan kuinka paljon saadaan sisältöä kisasta, mutta palataan viimeistään kisan jälkeen. That Billy Cash Duffer son, he's a hybrid of all of the best. Singing country and folk, baby, ain't no joke. He belted from his barrel chest. Now, you bring your best friends out to the party, and you can bring your best darling too. Tell me everything you know, sing it loud from your soul. Everybody's waiting for you. We'll be burning them down. The walls that keep our loving out, burning them down. Ain't no hatred to be found. We'll bring the finest education to the weekend vacation. Show them how we all hang out. Doubled up in peace and love. Darling, give me a hug right now. We'll be burning them down. Yeah. Thank you.
Joo, 70 kohdalla sekä ulko- että sisäkumi rikki ja huoltoauto tuli noutamaan pois, eli kisa ohi. Keulassa tosiaan oltiin siinä semmonen muutama hengen porukka. Tommoseen isoon kiven murikkaan meni rengas, niin ei, yritin korjata, mutta ei onnistunut tällä kertaa, niin se oli nyt semmonen kisa. Ihan opettavainen reissu. Katsotaan noita speksejä ja muuta tuossa vähän myöhemmin, mutta nyt mä vaatteiden vaihtoa ja käydään viemässä nämä järjestäjän tavarat heille. Joo, vaikka kisa loppu kesken ennen aikoja, niin koitetaan palautua, kuitenkin oli ihan kova setti. Keskiteho oli varmaan 300 wattia, noin. Tarkemmat speksit tulee myöhemmin, mutta koitetaan ottaa heti energiaa. Nyt mennään lounaalle. Jäädään sitten vähän vielä kisaa läpi tuossa kotona.